Ilmapiiri meidän alalla on ollut tosi hyvä. Kaikki tulee toimeen kaikkien kanssa ja aina saanut apua tarvittaessa muiltakin opiskelijoilta. Osa-alalla on ollut oikein mukava ja rento ilmapiiri kaikin puolin. Meidän luokan ilmapiiri on tosi ystävällinen ja tosi sosiaalisia ollaan kaikki. Osa-alalla on tosi hyvä ilmapiiri, että opettajat ja oppilaat on samassa veneessä tuolla meidän koulussa. Osa. Kaikki on mahdollista.